Työllistymisyksikkö Askel vastaa Kuusamon kaupungin vastuulle kuuluvista vaikeasti työllistyvien palveluista. InnoOK on tämmöinen yhteisöllinen, monialainen asiantuntijaorganisaatio. Raahen Ohjaamo on tämmöinen monialainen palvelupiste, josta nuori saa kokonaisvaltaista tukea. Meidän toimintamme keskeinen tavoite on pitkäjänteisellä työllä auttaa paikassa työmarkkina-asemassa olevaa kuusamolaista ihmistä eteenpäin. Keskeinen tavoite on työllisyys, työllistyminen, jäsenten työllistyminen. Auttaa nuoria työhön, arkeen, asumiseen ja koulutukseen liittyvissä kysymyksissä. Me teemme hyvin laajasti yhteistyötä erilaisten yritysten kanssa. Meillä on noin 15 yhdistystä, jotka myöskin työllistävät meidän asiakkaita, mutta myöskin tarjoavat heille valmennus- ja kuntoutuspalveluita. Lisäksi tärkeitä yhteistyökumppaneita meille ovat alueen oppilaitokset ja tietenkin kunnan eri toimialat, kuten TE-palvelut ja Kela. No me tehdään yhteistyötä niin julkisten kuin yksityistenkin yritysten kanssa ja erilaisten organisaatioiden yhteiskehittäminen, toisten sparraaminen, liikeideoiden kehittely. Erilaisissa hankkeissa jäsenten laajat verkostot myös hyödynnetään. On paljon semmoisia, joilla on tietotaitoa ja osaamista, mutta he ei halua varsinaisesti ruveta yrittäjiksi. Niin mä näkisin, että tämä osuuskunta olisi tämmöisille ihmisille ihan tosi hyvä tapa työllistyä. Sanotaanko näin, että osuuskunnan kautta saa niin sanotusti leveämmät hartiat? Eli Ohjaamo-verkoston lisäksi me hyödynnetään paljon muita toimijoita ja yrityksiä ja aina esille nousevien tarpeiden mukaisesti. Kela haluaa antaa kasvot ja on erittäin tärkeää meille sitten olla mukana myös tässä Ohjaamo-toiminnassa. Nyt näistä kouluista valmistuvat on niitä Ohjaamon asiakkaita. Palveluketjut on parantuneet ja se, että se asiakas saa sen palvelun tästä niin kuin yhden oven takaa, niin se on niin kuin ihan keskeistä nyt meidän kannalta. Ja asiakkaan kannalta. Meidän yhteistyökumppanit, joihin ollaan oltu yhteydessä, niin on pääsääntöisesti jo kiinnostuneita siitä ohjaamotoiminnasta ja ovat innostuneita siitä, että Raahessa on tätä toimintaa ja kokevat, että on tärkeää olla mukana ennaltaehkäisemässä nuorten ongelmia. Ohjaamo on minulle hirveän tärkeä yhteistyökumppani. Teen paljon yhteistyötä TE-toimiston kanssa ja aikuissosiaalityön kanssa. Eli työllistyminenhän on todellakin se tärkein tehtävä, jos ei nuorella sitten ole se koulutusmahdollisuus sitten. Nämä kumppanit niin kuin syntyy ja kasvaa niin kuin tässä meidän verkostossa esille nousseiden haasteiden pohjalta. Keskeinen ajatus yhteistyöstä on kuitenkin se, että jonkin tahon tulee kantaa perimmäinen vastuu asiakkaan palvelun kokonaisuudesta ja siitä palvelupolusta. Meidän ajatusmaailmassa me olemme se taho, joka kantaa tämän perimmäisen vastuun. Kaikkea me emme tietenkään itse pysty tuottamaan ja siinä tulee yhteistyökumppanuuden tärkeys. Tämä verkosto on syntynyt pala palalta pikkuhiljaa matkan aikana. Oikeastaan vastaamaan niihin tarpeisiin, mitä siinä asiakastyössä on havaittu. Meillä vuosittain työllistyy yrityksiin meidän asiakkaita reilu 100 henkeä. Meillä on noin 15 yhdistystä, jotka työllistävät asiakkaita. Me teemme myös yhteistyötä yhdistysten kanssa. XAKKI ry esimerkiksi tuottaa meidän asiakkaille koulutusvalmennusta. Koulutusvalmennus Askeleen kanssa on ensimmäinen palvelu, mitä nuorten työpajan lisäksi lähdettiin hakemaan. Paljon on tukea annettu ja tämä yhteistoiminta on ollut tosi hyvä. Me uskomme siihen, että pitkäjänteisellä, oikea-aikaisella, riittävän vahvalla tuella me pystymme auttamaan nuoria esimerkiksi koulutuspolkujen kautta työelämään tai löytämään koulutuksen jälkeisen ensimmäisen työpaikan ja tällä tavalla ehkäisemään nuorten syrjäytymistä työelämästä. Itsellä kun jäseniä 44, niin tällä hetkellä yli 10 on palkkatyössä muualla, eli niistä alkuperäisistä perustia jäsenistä. Eli meillähän se ei ole ongelma, että meitä lähdetään palkkatyöhön päinvastoin, että siihen kannustetaan myös. Maailma on muuttunut hirveästi. Ollaan tultu semmoiseen tilanteeseen, että työtä pitäisi luoda, että niitä ei välttämättä ole. Tarvitaan yrittäjämäistä asennetta ja erilaisia niin kuin mahdollisuuksia, että ei enää välttämättä ole 40 vuoden työuria, vaan ne tulee pätkätöistä. Jatkuva oppiminen on tietenkin tärkeää, mitä me niin kuin tässä toisiamme sparratessa
harrastetaan jatkuvasti. Kevään kesätyöinfot, joissa sitten saattoi olla rekryfirmoja, jotka niin kuin oli suoraan rekrytoimassa henkilöitä täältä. Ja autettiin henkilöitä niin kuin vaikka hakemuksen teossa, koska sekin voi olla niin kuin semmoinen kynnyskysymys. Työhaastatteluun meno ylipäätään voi olla semmoinen, jota voidaan sitten vähän sparrata täällä. Ohjaamossa on hyvä toimijaverkosto ja meillä on hyvät tiedot avoimena olevista työpaikoista. Ohjaamon etuna on se, että me ollaan myöskin valmiita panostamaan niihin, joilla se työllistymisen polku on vähän pitempi. Eli vaikka niitä tuloksia ei nyt heti niin kuin syntyiskään, niin kumminkin me luotetaan ja uskotaan siihen, että pitemmällä tähtäimellä tämä niin kuin tuottaa hyvää tulosta. Eli verkostoituminenhan tapahtuu niin, että on itse aktiivinen. Että verkostot ei muuten toimi ja sillä lailla saadaan sitten myös kumppaneita mukaan. Yhteistyön toimijakseen tulee olla mielestäni sellaista, että kaikki sen yhteistyön tahot kokevat saavansa siitä hyötyä siitä yhteistyöstä. Hyvinhän meidän yhteistyö sujuu. Eikö, että, joo, mehän tehdään paljon aktivointisuunnitelmia. Nimenomaan. Yhteistyö on ollut kyllä hyvä ja saamatonta ja toivotaan, että jatkuu samanlaisena ja saadaan vielä kehitettyä uusia toimintoja tähän nuorten ja muidenkin työllistymisen edistämiseksi. Ja ehdottomasti miksi tämä jatkuisi?